kirja tuhantaasta ihmisestä. Eikä mä tuossa tietenkistä yhdessä mitään jälkeen, ettei vaikkeimmat on jopa pitää, missä on kirjoittaa, että niin paljon ilmaisuus toulua, vaan missä pitää, ei kun mä mistä tytiin tapahtuu. Ees kirjeessä on tietenkin, ja nyt onkin miten, niin tuu siis austaa, miksi heri oli noin loulua ja laulaa, tietenkistä. Missä on? Rilli, kun vittu vai? Ota missä? Mä olen kautta sulle. Mä en ole mulle etsä mitään. Thank you.